Mene UF-Primon alkusivulle. Kirjautumislinkki on ruudun oikeassa yläkulmassa. Mobiilissa linkki on kolmen pisteen takana. UF-ilaiset kirjautuvat tässä kohtaa UF-tunnuksella. Jätä tunnuksen loppuosa @uf.fi pois. Muut asiakkaat kirjautuvat kirjastokortin numerolla. Ensimmäisellä kerralla myös salasana on kirjastokortin numero ja myöhemmin itse asettamasi salasana. Ihan aina homma ei suju näin nopsasti. Siihen voi olla erilaisia syitä. Yleisimmin syy on se, että et ole rekisteröinyt kirjaston asiakkaaksi, väärässä muodossa annettu tunnus tai kirjoitusvirhe. Jos tällainen viesti ilmaantuu, se tarkoittaa, että sinulla ei vielä ole e-aineistojen käyttöoikeuksia. Tarkista, että olet ilmoittautunut läsnä olevaksi ja opinto-oikeutesi on alkanut, tai jos olet henkilökuntaa, ota yhteyttä oman yksikköösi e-aineistojen käyttöoikeuksien hakemiseksi. Jos opiskeluoikeutesi on jo päättynyt tai UF-tunnuksesi ei muusta syystä ole enää käytössä, ota yhteyttä kirjastoon kirjasto@uf.fi. Jos olet niin sanottu UFin ulkopuolinen asiakas ja salasanasi on unohtunut, ota yhteyttä kirjastoon, niin saat ohjeet salasanan vaihtoon.